jengi on nyt tosi paljon kysellyt tämmöstä Westernpäin normipäivää, niin tänään mä päästän teidät vähän katsoa, että mitä oikein tapahtuu ja mitä tehdään. Mulla on tossa ovikuski, niin eiköhän lähetä tosta hakea yksi tämmönen Kelan kuukausiasiakas ja käydään vähän juttelemaan sen kanssa. Tervetuloa messiin. Ja tämmöisen perus Westendi päivään kuuluu myös se, että mä en monesti itse aja autoa. Se on köyhien hommaa. Näillä mennään eteenpäin. Nyt tosiaan käydään hoitaa yksi paketti. Sitten pitää käydä Westendissä, kun muijalla jäi autoon jotain, niin käydään se hoitaa. No niin, ja nyt hävettää olla täällä Vantaalla, mutta toivottavasti nyt kukaan ei huomaa, että mä oon täällä, varsinkaan mun yhtiökumppaneista. Tää on kyllä kettomeininki, mutta ei käy siihen. Haetaan tosta yksi setti ja sitten jatketaan eteenpäin. Pitää mennä vielä sinne Westendissäkin käymään. It's heavy. God's timing is perfect. Patience has a... Tällä hetkellä tilanne on se, että muija unohti jotain autoa, niin pitää viedä nyt kotiin tuohon Westendiin. Ja mä tykkään tästä, kun tulee semmonen 100 000 kilsaa vuodessa, niin hovikuski on meillä tänään. Kiva, kun on oma kuski. Tässä voi vaikka lonkero ottaa pari, niin ai että, päivä menee mukavammin. God's timing is perfect. Patience has a purpose. Waiting for it's worth it. Right on time when we late to the party. Mä käyn nyt vaimolle viemään tuon yhden jutun, niin nähdään kohta. Joo, nyt on se paketti vietty ja me voidaan lähteä tonne stadin ytimeen. Mulla on pari business-palaveria siellä ja käydään morottaa varmaan Jallista ja muita tyyppejä siinä. Palataan. Käydään vaan kattoo vähän parempaa seppälää päälle, niin stay tuned. Nyt mennään vähän tsekkaan minkälaista takkia täällä on. Otetaan vähän parempaa goosea ja muuta. No niin, tossa käytiin pari business-palaveria hoitamassa. Seuraavaksi käydään Luikkarin liikkeessä katsotaan, onko siellä jotain kivaa meille. Ja ollaan tässä Espalla kivasti justi, niin käydään siellä kattoo. Mitä siellä? Niin, tämmöisillä persaukisilla ei varmaan, mutta käydään nyt kattoo, olisiko kiva pikku vaimolle laukku tai joku kiva juttu. Kissalle uusi roadman. No niin, oot sä hiljaa. No niin, mennään. No niin, siinä oli Mr. Westendfajan normityöpäivä. Tästä mä lähden Westendiin ja siellä ottaa vaimon tekemään sisäfilepehviä hyvät safkat, ei muuta. Palataan. Mä en siis tykkää kiusaa.